Sitten joku, kun mun videot alkaa aina tommosella jollain hyvän läpällä. Niin just. Esimerkiksi, että haluaisin etsiä kirkosta veneen ja kaivertaa siihen pulpetin kuvan. Tiedät, niin, koska kirkkovene, niin se on tässä pulpetissa. Niin. Joo. Aika... Jep, kiitti. Moi, mä oon Miska Haakana. Ja moi, mä oon Mansikka. Tilataan Woltille yksi ihminen. Tiesittekö, että siis numeropalveluista, numerotiedosteluista voi siis kysyä muitakin kuin numeroita? Oikeastaan ihan mitä vaan. Kyllä, eli jos sä haluat tietää vaikka lettureseptin, niin sä voit soittaa numerotiedosteluun. Jos sä haluat tietää vaikka pullareseptin, niin soitat numerotiedosteluun. Tänään me soitaan numerotiedosteluun ja kysytään sieltä mielipiteitä. Tubettajista. Jep. Eli 0 100. Sieltä löytyy kaikki. Nimi taikka numero. No hei Lea, täällä on Matti. Mun pitäisi kysyä muutama kysymys, kun mä en itse tiedä näitä asioita. Niin mun pikkuveli puhuu tosi paljon semmoista asiasta kuin Arttu Lindeman lapioi. Niin mitä se tarkoittaa? Aivan. Eli hän on varmaan jonkun näköinen niinku työmies. Joo, paljon täällä Lapion kuvia tulee tuossa Instagramista, mutta katsotaan, onko täällä mitään kommenttia tähän. Tuli semmonen nimi vastaan kuin Tume. Anteeksi, T-U-M-E, Tume. T-U-M-E, Tume, kyllä. Joo. Niin voitko tarkistaa, että mikäs hän on niinku miehiään, että onko hänkin räppäri? Katsotaan, mitä tämä tieto täältä antaa sitten. Joo, koska siis jonkunnäköinen nuorisoidoli on kyseessä. Et onko hän niitä tubettajia myös? No, kyllä on, että on tubettajat.com sivulta, niin sieltä löytyy Tume, eli että on tämä tubettaja. 18-vuotias. Onko siinä kuvaa? Okei. Nimupäinen henkilö tässä kuvassa. Niin... Okei, onko niinku, 18-vuotias, onko se nuoren näköinen? Joo, on nuoren. Okei, onko niinku hyvän näköinen? Omasta mielestäni ihan kivan näköinen henkilö, kyllä. Kiva, mahtavaa. Niin mikä on Soikun koiran nimi? Ilmoittaisi nyt tämmöisen tiedon, eli pennun oikea nimi on Han Solo. Hank Solo. Tästä, jota H-A-N. H-A-N. Sitten on välilyönti siinä ja... Solo. Ai niin siis totta, tämähän on se Star Trek-hahmo, joo. Kiitos. Tuli mieleen, paljon tää muuten maksaa minuutilta, tää puhelu? Tää on aikavelotus nyt tässä, että se on se etu, siinä on 4,34 € per... Okei, kiitos hei. Kiitos hei. Moi, hei. Han Solo! Mut äijä on komea. Soikun koira on Han Solo, Tume on komea. Ei, mut musta tuntuu, että siis toi on ihan fakta, että se pennun oikea nimi on, mutta että se oli niinku silloin kun se otettiin. Soitaanko seuraavaksi yhdessä? Joo, pitäisikö mä soittaa ihan eri palveluun vai? Eri numero ja... Niin. Hoidetaan homma. 02-palvelu, Jasmin hei. Moikka, täällä on Mikael ja tässä ollaan siis ystäväni kanssa juuri pistetty korkki auki. Saako teiltä kysyä? Näin. Minkälainen teillä on? Okei. No siinä ystäväni mielestä sana bully, en tiedä onko tuttu, bully tarkoittaa hänen mielestään isoa miestä, mutta... Joo, mun mielestä tarkoittaa niinku isoa miestä ja tää sana on tullut Bull Mentulasta. No, toi kuulostaa, mutta mun mielestä se on kuitenkin, siis tiedätkö, kun moottoreissa oli mäntiä, niin se on se 4 sarja siinä. Mun mielestä se on ehdottomasti se, eikä mikään Bull Mentula. Että jos voisit katsoa, mitä se oikeasti meinaa. Joo. Niin, se on ainakin urbaani sanakirjan mukaan se on kyllä isoa. Ai. tarkoittaa. Eli mä olin niinku lähempänä, eli iso. Mulla on kysymys. Saako kysyä? Kysy. Että siis tunnistaako vegaanin, siis kasvissyöjän naamasta ja vaatetuksesta? Kyllähän se nyt ihan ehdottomasti. Niin esimerkiksi tubettaja Mansikka. Niin löytyykö internetistä, että onko hän kasvissyöjä tai teidän niistä datapalveluista? Okei, joo, hetki. Katsotaan mitään tietoja, niin tossa on sitten kyllä jotain tietoja. Okei. Katsotaan, niin. Joo, koska mun mielestä hän näyttää kasvissyöjältä, jos noin saa ihan sanoa. selkeästi. Eihän toi ole mikään haukkuma sanoa. Ei oo, ei. No kyllä munkin mielestä näyttää. Kyllä se näyttää kasvissyöjältä munkin mielestä, mutta... Okei. Okei.
Kuka on sun pojan suuri idoli sitten? Se on se lakko. Lakko. Löytyykö sieltä lakosta puheen ollen? Löytyykö sieltä kuinka pitkä on Ronnie Back? Katsotaan, millainen hetki vaan. Tuossa on Roni, joo, hetkinen, 22V. Katsotaan, olisiko siinä mitään. 22V. Joo, siitä ei pysty päätellä vielä pituutta. Kyllä. Pituutta, hetki vaan. Joo. Pituutta et saa silleen. No, ei se mitään. Sitten kysyisin vielä. Tämmönen ku on särähtänyt korvaa. Tämmönen ku Maria Veronika. Marinoitu veroraha. Niin miten se kirjoitetaan? Maria Veronika. Maria Veronika. Ai kirjoitetaan ihan vaan, et siinä ei ole mitään Marie. Se on niinku Marie Veronika. Aivan, no se Mähän selvä. sanoin sulle, että Kun mä löytänyt Instagramista häntä tänään. No niin justi. Miksi sä sitä etit sieltä sitten? No etsin vain. Nyt on kyllä... Hei, eiköhän me nyt... No niin, kiitos tästä. Kiitos paljon. Hei. Kiitos. Moi moi. Moikka. Kiitos tästä, ja jos muut tubettajat tätä lähtee päättää tekemään, niin shoutoutit please. Mulle Joo, muuten meille. tulee Tää oli tulpaa. meidän idea. Tää on tää Spock. Tässä on Spock. Eiks taas se Star Trek-hahmo? Joo. No niin, No, yes. Strange. Moro. Moro. Moro.